Oppitunti 1. Uran selkeys. Se on varmasti hyödyllistä. Oletko keskustellut tavoitteistasi esimiehesi kanssa? Olen sopinut tapaamisen selventääkseni tavoitteitani. Mitä tuloksia toivot saavuttavasi tuolla tapaamisella? Haluan selkeitä odotuksia ja tukea kehitykselle. Oletko laatinut konkreettisia esimerkkejä saavutuksistasi? Dokumentoin viimeaikaisia projekteja ja mitattavia tuloksia. Aiotteko esitellä kehityssuunnitelman? Laadin vaiheittaisen suunnitelman aikatauluineen ja resursseineen. Pyytäisitkö palautetta vahvuuksistasi ja puutteistasi? Pyydän rehellistä palautetta ja esimerkkejä parannuskeinoista. Oletko harkinnut mentorin tai valmentajan pyytämistä? Harkitsin mentoria ohjaamaan uravalintojani. Tiedätkö, mitä taitoja esimiehesi arvostaa eniten? Tutkin tiimini prioriteetteja ja sovitin tavoitteeni niiden mukaisesti. Oletko määritellyt lyhyen aikavälin virstanpylväitä vuodelle? Asetan neljännesvuosittaisia virstanpylväitä, jotka ovat realistisia ja testattavissa. Aiotteko keskustella tavoitteisiin sidotusta palkitsemisesta? Aion keskustella oikeudenmukaisesta ja vaikuttavuutta heijastavasta korvauksesta. Voisiko tällainen keskustelu muuttua riitaisaksi? Se voi olla mahdollista, jos odotukset ovat epäselvät tai epätasaiset. Miten käsittelet erimielisyydet kokouksen aikana? Pysyn rauhallisena ja pyrin löytämään yhteisen sävelen. Aiotko kysyä mitattavia menestyskriteerejä? Mitattavat kriteerit tekevät suorituskyvyn arvioinnista oikeudenmukaista. Oletko harjoitellut keskustelua etukäteen? Harjoittelin työkaverini kanssa hioakseni ajatuksiani. Odotatko tukea ammatilliseen koulutukseen? Pyydän kohdennettua koulutusta osaamisvajeen paikkaamiseksi. Oletko harkinnut vaihtoehtoisia toimintatapoja, jos esimies on eri mieltä? Harkitsin siirtymistä sivuttaissuunnassa tai projektipohjaisia johtotehtäviä. Aiotteko asettaa tarkistuspäivämääriä edistymisen seuraamiseksi? Sovitin seurantakokouksia neljännesvuosittain päivitysten tarkistamiseksi. Pyytäisitkö lisää itsenäisyyttä roolissasi? Aion ehdottaa pilottihankkeita valmiuden osoittamiseksi. Voisiko lisääntynyt autonomia herättää vastustusta vertaisilta? Saattaa olla, jos kommunikaatio ja yhteistyö puuttuvat. Miten varmistat tiimin eheyden samalla, kun haet kasvua? Otan kollegat mukaan ja jaan kiitosta onnistumisista. Oletko määritellyt, miten menestystä mitataan määrällisesti? Listasin keskeiset suorituskykyindikaattorit, jotka on sidottu liiketoimintatavoitteisiin. Sisällytätkö pehmeiden taitojen kehittämisen suunnitelmaasi? Sisällytin johtajuuden ja viestinnän virstanpylväät. Oletteko varautuneet neuvottelemaan aikatauluista tarvittaessa? Ehdotan vaiheittaisia välitavoitteita toteutettavuuden varmistamiseksi. Aiotteko pyytää resursseja kokeiluja varten? Pyydän rajallisia resursseja pilottiohjelmiin. Voisiko johto pitää ehdotuksiasi riskialttiina? Jotkut saattavat nähdä riskin, mutta esittele lieventämistrategioita. Oletko miettinyt työpaikkasi poliittista maisemaa? Arvioin sidosryhmiä ja potentiaalisia liittolaisia tuen saamiseksi. Pyydätkö selkeitä valtuuksia aloitteita johdettaessa? Pyydän määriteltyjä päätöksentekorajoja.
Oletteko keskustelleet mitattavissa olevasta vaikutuksesta tiimin mittareihin? Sidon ehdotukseni tulo- ja tehokkuusmittareihin. Aiotteko dokumentoida kokouksen tulokset virallisesti? Teen sopimuksista yhteenvedon ja jaan ne kirjallisesti. Voisivatko kirjalliset tiedot aiheuttaa jännitteitä esimiehesi kanssa? Niiden pitäisi edistää selkeyttä, mutta ne voivat tuntua joistakin byrokraattisilta. Miten rakennat luottamusta ennen kuin pyydät suuria muutoksia? Osoitan luotettavuuden johdonmukaisella toimituksella. Oletko laatinut varasuunnitelman siltä varalta, että ylennykset viivästyvät? Valmistelin pienempiä roolilaajennuksia osoittaakseni valmiuden. Aiotteko pyytää sponsorointia näkyville projekteille? Etsin sponsoreita, jotka voivat puolustaa aloitteitani. Voisiko näkyvyyden pyytäminen kääntyä kostaksi kilpailuissa joukkueissa? Se voi olla mahdollista, joten painotan tiimin tuloksia henkilökohtaisen hyödyn sijaan. Aiotteko osoittaa sijoitetun pääoman tuoton ehdotetulle koulutukselle? Teen arvioita potentiaalisista hyödyistä ja kustannushyötyanalyysejä. Oletko valmistautunut ottamaan vastaan asteittaisia hyväksyntöjä? Olen avoin vaiheittaisille hyväksynnöille ja sitoumuksille. Aiotko kysyä mitattavia johtamismahdollisuuksia? Pyydän pienten, monialaisten hankkeiden vastuullisuutta. Oletko harjoitellut vastauksia vaikeisiin kysymyksiin? Valmistelin ytimekkäät vastaukset mahdollisiin vastaväitteisiin. Aiotko pyytää ulkopuolista palautetta suunnitelmastasi? Kysyin mentorilta neuvoa lähestymistavan ja kielenkäyttöni hiomiseksi. Yhdenmukaistatko tavoitteesi selkeästi yrityksen vision kanssa? Näytän, miten tavoitteeni tukevat strategisia prioriteetteja. Voisiko tavoitteita koskevan läpinäkyvyyden vuoksi syntyä ennakkoluuloja? Se voisi olla mahdollista, minkä vuoksi muotoilen tavoitteet joukkueen termein. Oletko laatinut aikataulun mahdollisille ylennysvaiheille? Esittelin kohtuullisen aikajanan, joka oli sidottu mitattavissa oleviin tuloksiin. Pyydättekö selkeitä indikaattoreita ylennysvalmeudesta? Pyydän erityisiä vertailukohtia, joihin pyrkiä. Oletko miettinyt verkostoitumisen roolia yrityksen sisällä? Suunnittelin kohdennettuja yhteyksiä saadakseni laajempaa tukea. Jaatko tunnustusta esitellessäsi tuloksia julkisesti? Annan tunnustusta osallistujille ja korostan yhteistyötä. Voisiko esimiehesi tulkita itsevarmuuden väärin aggressiona? Se on mahdollista, joten säilytän kunnioittavan ja näyttöön perustuvan sävyn. Oletko asettanut realistisen odotuksen siitä, kuinka nopeasti muutos tapahtuu? Asetan realistiset aikataulut välttääkseni pettymyksiä ja loppuunpalamista. Aiotko tarkastella tavoitteitasi uudelleen, jos prioriteetit muuttuvat? Mukautan tavoitteita liiketoiminnan tarpeiden muuttuessa. Aiotko pyytää tukea työ- ja yksityiselämän tasapainottamiseen samalla, kun tavoittelet kasvua? Pyydän realistisia työmääriä ja joustavia aikatauluja tarvittaessa. Voisiko keskustelu johtaa odottamattomiin tilaisuuksiin? Usein näin käy, kun esimiehet näkevät selkeää aloitteellisuutta ja suunnittelua. Oletko valmistautunut seuraamaan mitattavissa olevia varhaisia voittoja? Suunnittelin nopeita voittoja rakentaakseni vauhtia ja luottamusta. Pyydätkö esimiestäsi auttamaan esteiden poistamisessa? Pyydän apua järjestelyongelmiin.
Oletko harkinnut henkilökohtaisen kehityssopimuksen virallistamista? Ehdotan sopimusta, jossa esitetään vaiheet, aikataulut ja tuki. Aiotko jatkaa oppimista itsenäisesti ilman esimiehen tukea? Pyrin jatkuvaan oppimiseen, vaikka minulla olisi vähän tukea. Voisiko avoimuutesi kannustaa muitakin asettamaan tavoitteita? Se voisi luoda selkeyden ja tietoisen kasvun kulttuurin. Suosittelisitko muille oppijoille, että he keskustelisivat tavoitteista esimiesten kanssa? Tekisin niin, koska yhdenmukaiset odotukset edistävät edistystä. Miten pidätte yllä vauhtia ensimmäisen tapaamisen jälkeen? Seuraan edistymistä viikoittain ja raportoin tuloksista ytimekkäästi. Uskotko, että tällaiset keskustelut voivat olla trendaavia aiheita verkossa? Ne voivat, etenkin kun ne liittyvät urakehityksen läpinäkyvyyttä koskeviin keskusteluihin. Voisiko urakeskustelujen julkisesta jakamisesta tulla kiistanalaista? Julkinen jakaminen voi herättää keskustelua yksityisyydestä ja strategiasta. Miten urakeskusteluissa tulisi tasapainottaa avoimuus ja hienotunteisuus? Jaa viitekehyksiä ja oppeja, älä arkaluontoisia sisäisiä yksityiskohtia. Kirjaatko ylös kustakin arviointikierrosta saadut opetukset? Dokumentoin havainnot ja mukautan lähestymistapaani niiden mukaisesti. Oletko asettanut mitattavan mittarin johdon tuen arvioimiseksi? Mittaamme reagointikykyä, resurssien kohdentamista ja selkeää palautetta. Aiotteko juhlistaa virstanpylväitä tiiminne kanssa? Juhlin voittoja vahvistaakseni yhteistä tarkoitusta. Voisiko julkista juhlimista pitää itsensä mainostamisena? Se voisi olla mahdollista, joten aion järjestää juhlat joukkueen saavutusten ympärille. Pidätkö kielenkäytösi yksinkertaisena selkeyden vuoksi arvostelujen aikana? Käytän ytimekästä, näyttöön perustuvaa kieltä sekaannusten välttämiseksi. Oletko miettinyt, miten kulttuurinormit vaikuttavat tällaisiin keskusteluihin? Otin huomioon kulttuurilliset odotukset ja muokkasin sävyäni sen mukaisesti. Mieluumminko johtajat mielestäsi strukturoituja ehdotuksia? Monet suosivat jäsenneltyjä ehdotuksia, jotka osoittavat ennakointia ja mittareita. Aiotko harjoittaa nöyryyttä samalla kun ajat tavoitteitasi? Pysyn nöyränä ja tunnustan kollektiivisen panoksen. Oletko suunnitellut varatoimia siltä varalta, että tavoitteiden saavuttaminen estyy? Valmistelin vaihtoehtoisia polkuja kehityksen jatkamiseksi. Aiotteko päättää kokouksen sopimalla jatkotoimista? Vahvistan toimenpiteet, omistajat ja päivämäärät ennen sopimuksen päättämistä. Kiitätkö esimiestäsi ja ilmaisetko arvostuksesi? Kiitän heitä ja korostan sitoutumistani joukkueen menestykseen. Oletteko päättäneet, miten keskustelua seurataan? Lähetän tiiviin yhteenvedon ja pyydän vahvistusta jatkotoimista. Uskotko, että selkeät tavoitteet voivat muuttaa urakehitystä? Se voi vaikuttaa merkittävästi urakehitykseen ja mahdollisuuksiin. Mikä on viimeinen valmistautumisvinkkisi ennen tällaista kokousta? Ole tarkka, perustu näyttöön ja ole valmis kuuntelemaan. Ole ytimekäs, valmistautunut ja sinnikäs. Oppitunti 2. Viikonlopun matkakuume. Hei! Oletteko miettineet viikonloppusuunnitelmiamme? Kyllä, olen. Mielestäni meidän pitäisi lähteä lyhyelle automatkalle. Kumpaa suuntaa suosit?
Pidän rannikosta enemmän raikkaan ilman ja maisemien vuoksi. Rannikko kuulostaa rauhoittavalta ja energisoivalta. Voimme lähteä aikaisin lauantai-aamuna. Aikainen lähtö välttää ruuhkaisen liikenteen. Meidän pitäisi kartoittaa luonnonkauniita reittejä ja pieniä kaupunkeja. Pienet kaupungit tarjoavat usein ainutlaatuista paikallista ruokaa. Haluaisin kokeilla merenrantakahvilaa, jossa on tuoretta merenelävää. Aion tutkia korkeasti arvioituja kahviloita ja ruokalistoja. Pitäisikö meidän varata majoitus etukäteen? Varaamalla ajoissa varmistat parhaat paikat. Osaan hoitaa hotellivaraukset ja vahvistukset. Laadin aktiviteettien aikataulun. Mistä aktiviteeteista nauttisit rannalla? Nauttaisin pitkästä kävelystä rantakadulla. Pakkaan mukaan mukavat kengät kävelyä varten. Haluaisin käydä rannikon taidegalleriassa. Taide voi tarjota kulttuurillista näkemystä alueesta. Toivon myös löytäväni paikalliset maanviljelijöiden markkinat. Toreilla on usein tarjolla tuoreita tuotteita ja käsitöitä. Laitan muistiin markkinoiden aukioloajat ja sijainnit. Sisällytämmekö mukaan lyhyen rannikkovaelluksen? Vaellus tarjoaa liikuntaa ja upeita maisemia. Tarkistan reitin vaikeusasteen ja turvallisuusohjeet. Teen listan välttämättömistä varusteista. Lataan kameran akut maisemakuvia varten. Valokuvat tallentavat muistoja ja harjoittelevat englantia. Voimme kertoa kohtauksia ääneen parantaaksemme puhetaitojamme. Tuo ajatus tekee oppimisesta nautinnollista ja aktiivista. Pidätkö enemmän piknikistä vai ulkona syömisestä lounaan nauttimisessa? Piknikistä tulee intiimi ja rento tunnelma. Pakkaan mukaan viltin ja uudelleen käytettäviä ruokailuvälineitä. Valmistan yksinkertaisia voileipiä ja hedelmiä. Pitäisikö meidän varautua arvaamattomaan säähän? Meidän tulisi ottaa mukaan kerrospukeutumista ja kompakti sateenvarjo. Tarkistan viikonlopun sääennusteen tänä iltana. Etsin vaihtoehtoisia sisäaktiviteetteja, jos sataa. Haluatko sisällyttää mukaan auringonlaskun veneretken? Veneretki olisi romanttinen ja ikimuistoinen. Aion tutkia hyvämaineisia paikallisia toimijoita ja hintoja. Käyn läpi turvallisuusluokitukset ja asiakaspalautteen. Kutsutaanko joku toinen pariskunta mukaan? Muiden kutsuminen voi muuttaa tunnelmaa ja tahtia. Olet oikeassa, meidän pitäisi tehdä päätöksiä aktiviteettien perusteella. Pidän parempana hiljaista matkaa keskittyneempää keskustelua varten. Hiljainen matka tukee myös kielen harjoittelua. Pitääkö meidän vuokrata automatkaa varten? Autoni on luotettava, ja minä ajan meidät. Kiitos, että tarjoudut ajamaan vastuullisesti. Varmistan, että autossa on täysi tankki ja tarkastukset. Teen soittolistan erilaisista musiikkivalinnoista. Musiikki luo tunnelmaa ja tehostaa ajokokemusta. Pitäisikö meidän asettaa viikonlopulle erityisiä oppimistavoitteita? Yksinkertaiset tavoitteet voivat lisätä edistystä ja motivaatiota. Harjoittelen uusia matkustamiseen liittyviä sanoja. Harjoittelen maisemakuvauksia. Voimme käydä läpi lyhyitä päiväkirjamerkintöjä joka ilta.
Päiväkirjan pitäminen vahvistaa kielioppia ja reflektointitaitoja. Rajoitammeko ruutuaikaa voidaksemme olla aktiivisempia? Näyttöjen rajoittaminen syventää tarkkaavaisuuttamme yksityiskohtiin. Teen muistiinpanoja käsin, jotta muistan uudet sanat. Käsin kirjoittaminen voi auttaa muistia ja aktiivista oppimista. Odotatko logistisia haasteita? Ennustan pysäköintitilanteen olevan ruuhkaisilla alueilla liian tiukka. Voimme saapua aikaisemmin varmistaaksemme kätevän pysäköinnin. Lataan offline-karttoja, jos signaali on heikko. Offline-kartat tarjoavat mielenrauhaa ja suuntaa. Suunnittelemmeko ateriat paikallisten erikoisuuksien ympärille? Paikallisten erikoisuuksien maistelu rikastuttaa kulttuurikokemusta. Listaan ravintoloita, jotka saavat paikallisia kiitosta. Luen arvostelut ja vahvistan aukioloajat. Haluaisitko sisällyttää mukaan taide- tai historiamuseon? Museokäynti laajentaa tietämystämme aihepiiristä. Ostan aikarajoitteisia lippuja jonojen minimoimiseksi. Aikataulutetut liput helpottavat myös aikataulujen aiheuttamaa stressiä. Pitäisikö meidän pitää vauhtimme rentona sen sijaan, että olisimme pakkautuneet täyteen? Rento tahti mahdollistaa aidon nautinnon ja levon. Jätämme tilaa spontaaneille löytöille. Spontaanius johtaa usein ikimuistoisimpiin hetkiin. Otatko mukaan kevyen ensiapulaukun turvallisuuden vuoksi? Mukaan tulee laastareita, antiseptisiä pyyhkeitä ja kipulääkettä. Otan mukaan myös puhelimen laturin ja varavirtalähteen. Käytännön esineet pitävät meidät valmiina onnettomuuksien varalta. Haluatko tallentaa lyhyitä videoleikkeitä YouTubeen? Lyhyissä klipeissä voimme jakaa matkamme ja kielivinkkejä. Meidän tulisi suunnitella ytimekästä materiaalia, joka korostaa oppimista. Keskitymme selkeään kerrontaan ja informatiivisiin kuvateksteihin. Eettinen jakaminen välttää yksityisten paikkojen paljastamista. Kunnioitamme paikallisia yksityisyyden suojaa ja kulttuurinormeja. Laadimmeko aikataulun kuvaamista ja rentoutumista varten? Tasapainoinen aikataulu estää ylikuormituksen. Editoin klippejä lyhyiksi ja laadukkaiksi jaksoiksi. Laadukas editointi houkuttelee ja pitää katsojia. Odotatko julkisesta jakamisesta mitään kiistaa? Sisällöstä voi syntyä kiistoja, jos se ei ole arkaluontoista. Esitämme kunnioittavaa kommenttia ja tarkkoja faktoja. Vaikuttaako rahaksi muuttaminen matkamme aitouteen? Kaupallistaminen ei saa vaarantaa rehellisyyttä ja integriteettiä. Ilmoitamme sponsoroinnista ja pysymme läpinäkyvinä. Läpinäkyvyys rakentaa luottamusta yleisömme kanssa. Pitäisikö meidän sisällyttää katsojille kieliopillisia ohjeita? Kieliohjeet lisäävät sisällön opetuksellista arvoa. Valmistan yksinkertaisia harjoituksia aloittelijoille. Teen selkeitä esimerkkejä ja ääntämisoppaita. Päätämmekö jokaisen päivän pohdiskelevalla keskustelulla? Päivittäinen reflektio mallintaa käytännön kielenkäyttöä. Kannustammeko katsojia kommentoimaan ja harjoittelemaan? Sitoutuminen motivoi oppijoita ja luo yhteisöllisyyttä. Oletko tyytyväinen matkan osien suoratoistoon? Livestriimaus voi lisätä jännitystä, mutta se lisää myös paineita.
Voimme rajoittaa laivistunnot vain lyhyisiin segmentteihin. Tuo lähestymistapa tasapainottaa spontaaniutta ja valmistautumista. Näetkö ulkona kuvaamiseen liittyviä turvallisuusongelmia? Pysymme valppaina ja vältämme vaarallisia paikkoja. Pidän mukanani henkilöllisyystodistuksen ja hätäyhteystiedot. Ohjelmoin paikalliset hätänumerot puhelimeeni. Pidämmekö kunnioittavan etäisyyden villieläimiin? Tarkkailemme luontoa vastuullisesti ja vältämme häiriötekijöitä. Pitäisikö meidän tarkistaa paikalliset droneja koskevat määräykset? Tarkistamme drone-lainsäädännön ja hankimme tarvittaessa luvat. Harjoittelen lyhyitä kuvailevia lauseita äänitteitä varten. Selkeät kuvaukset auttavat oppijoita ymmärtämään asioita. Haluatko varata hiljaisen ajan lukemiseen? Hiljainen lukeminen on palauttavaa ja älyllisesti stimuloivaa. Valitsen matkakirjallisuutta ja kieliharjoitustekstejä. Ääneen lukeminen tietyin väliajoin voi parantaa ääntämistä. Jaammeko lukemissuosituksia yleisöllemme? Suositusten jakaminen tukee koulutustehtäväämme. Pitäisikö meidän suunnitella loppukohtaus kalliolle auringonlaskun aikaan? Auringonlaskukohtaus tarjoaa dramaattisen ja elokuvamaisen lopputuloksen. Valmistelen sitä varten lyhyen, pohdiskelevaa monologia. Reflektio yhdistää matkustamisen, oppimisen ja henkilökohtaisen kasvun. Viimeisteletkö pakkauslistan tänä iltana? Viimeistelen pakkauslistan ja vahvistan varaukset. Tulostan ohjeet ja tarkistan kaikki varaukset. Varmistan myös, että molemmat passit tai henkilöllisyystodistukset ovat saatavilla. Valmistelen välipaloja ja nesteytystä ajomatkaa varten. Hoidan kuljetuksen, varaukset ja turvatarkastukset. Oppitunti 3. Vapaa-ajan logistiikka. Hyvä idea. Entäpä frisbee ja korttipakka? Frisbee kannustaa aktiiviseen leikkiin ja raittiiseen ilmaan. Korttipakka tarjoaa rentouttavaa viihdettä jälkikäteen. Mitä frisbee-pelejä suosittelette aloittelijoille? Yksinkertainen heitto ja kiinniotto opettaa koordinaatiota ja ajoitusta. Olisivatko ultimate-tyyliset pienet pelit liian intensiivisiä? Lyhyet, ystävälliset kierrokset voivat olla energisiä, mutta turvallisia. Pitäisikö meidän osoittaa nurmikolle selkeä leikkialue? Vapaa alue vähentää törmäyksiä ja suojaa omaisuutta. Sisällytämmekö lämmittelyvenytyksiä ennen aktiivista leikkiä? Lämmittelyt ehkäisevät rasituksia ja parantavat suorituskykyä. Aiotko selittää säännöt oppijoille hitaasti? Kuvailen jokaisen säännön lyhyin, selkein lausein. Pitäisikö meidän näyttää tekniikat ennen pelaamista? Esittely tekee käsitteistä selkeämpiä ja mieleenpainuvia. Osoitammeko oikean frisbee-otteen ja vapautuksen? Näytämme tukevaa otetta ja sulavia ranneliikkeitä. Voimmeko sisällyttää lyhyen tarkkuushaasteen? Tavoitteen saavuttaminen motivoi harjoittelemaan ja keskittymään. Pitäisikö meidän mitata edistymistä lyhyiden sprinttien avulla? Lyhyet sprintit lisäävät peliin kevyen kardioelementin. Kierrätämmekö tehtäviä, jotta kaikki osallistuvat? Kierto pitää istunnon dynaamisena ja osallistavana. Aiotteko tallentaa leikkeitä selittävää sisältöä varten?
Lyhyet videoleikkeet tekstityksineen auttavat kielen ymmärtämisessä. Lisäätkö hidastetun kuvan teknisiin yksityiskohtiin? Hidastettu kuva korostaa muotoa ja tekniikkaa selvästi. Pitäisikö meidän ohjata sanastoa tekojen ohella? Nimeämme liikkeitä ja strategioita sanaston laajentamiseksi. Kehotatko katsojia toistamaan lyhyitä lauseita ääneen? Toisto vahvistaa ääntämistä ja muistamista. Valmistellaanko pienryhmille sopivia korttipelejä? Valitsemme helposti opittavia pelejä, kuten rommia ja sotaa. Voisitko selittää pisteytyksen vaiheittain? Vaiheittaiset pisteytysesimerkit selventävät numeerista kieltä. Pitäisikö meidän sisällyttää mukaan yhteistyökorttipelejä tiimityöskentelyä varten? Yhteistyöleikit opettavat yhteistyötä ja kohteliasta puhetta. Keskustelisitteko kilpailullisen pelaamisen etiketistä? Etiketti korostaa kunnioitusta ja hyvää urheiluhenkeä. Voisiko erittäin kilpailullinen sävy vieraannuttaa joitakin oppijoita? Tasapainotamme kilpailun kannustuksella ja oikeudenmukaisuudella. Pitäisikö meidän tarjota vaihtoehtoja eri kuntotasoille? Vaihtoehtoiset järjestelyt tekevät aktiviteeteista kaikkien osallistujien saavutettavia. Varmistatteko, että turvallisuusohjeet näkyvät näkyvästi? Turvallisuusvinkkejä annetaan ennen esittelyjä ja ne toistetaan. Aiotteko ottaa sääolosuhteet huomioon ulkoleikkien suhteen? Suosittelemme varjoisia taukoja ja nesteytystä kuumina päivinä. Voitteko suositella sopivia jalkineita frisbee-peliin? Suljetut, pitävät kengät vähentävät nilkkavammoja. Pitäisikö meidän sisällyttää lyhyt ensiapuosuus? Ensiapuopas valmistaa osallistujia pienten vaaratilanteiden varalle. Voitko näyttää, miten hoidetaan pieniä haavoja ja nyrjähdyksiä? Selkeät vaiheet ja rauhallinen kieli tekevät yksinkertaisesta hoidosta ymmärrettävämmän. Voisiko julkisissa puistoissa syntyä keskustelua kilpailun intensiteetistä? Paikallisten sääntöjen ja kohteliaisuuden on ohjattava intensiivisyyttä ja tilankäyttöä. Suositteletko tarkistamaan puiston säännöt ennen pelaamista? Paikallisten sääntöjen vahvistaminen estää sakkoja ja konflikteja. Pitäisikö meidän keskustella yhteisten julkisten tilojen kunnioittamisesta? Kunnioittava käytös suojelee esteettömyyttä ja yhteisön hyvän tahdon säilymistä. Sisällytätkö osion kestävistä kertakäyttöisistä pikniktarvikkeista? Suosittelemme uudelleen käytettävien materiaalien käyttöä ja asianmukaista jätteenkäsittelyä. Pitäisikö meidän keskustella kulttuurieroista virkistyskäytön normeissa? Kulttuurinormien tuntemus edistää osallistavaa vuorovaikutusta. Aiotteko pyytää katsojia ehdottamaan vaihtoehtoisia pelejä? Katsojien ehdotukset lisäävät sitoutumista ja ideoiden jakamista. Pitäisikö meidän tarjota useita kieliystävällisiä ohjeita? Yksinkertaiset sanamuodot ja visuaaliset vihjeet auttavat monikielisiä oppijoita. Lisäätkö ruudulle sanastolistoja avainsanoille? Sanastoluettelot vahvistavat oppimista ja viittauskäytäntöjä. Pitäisikö meidän ajoittaa jokainen aktiviteetti selkeän rakenteen säilyttämiseksi? Aikataulutettu runko auttaa oppijoita seuraamaan ja suunnittelemaan harjoituksia. Sisällytätkö lyhyitä pohdintaohjeita aktiviteettien jälkeen? Reflektiotehtävät kehittävät kriittistä ajattelua ja kielenkäyttöä. Voisiko kilpailullinen tallentaminen sosiaaliseen mediaan herättää kiistaa? Julkisen jakamisen on kunnioitettava yksityisyyttä ja vältettävä häirintää. Opastatteko suostumuksen antamisessa ennen muiden kuvaamista?
Suostumus on välttämätön, ja se on hankittava selkeästi ja kohteliaasti. Pitäisikö rahaksi muuttaminen julkistaa, jos käytetään sponsoroituja laitteita? Täydellinen avoimuus säilyttää luottamuksen ja on ohjeiden mukainen. Voitteko ehdottaa edullisia vaihtoehtoja varusteille? Kohtuuhintaiset vaihtoehdot lisäävät oppijoiden saavutettavuutta. Pitäisikö sinun korostaa sekamuotoisten aktiviteettien sosiaalisia hyötyjä? Sekalaiset aktiviteetit yhdistävät liikuntaa, keskustelua ja yhdessäoloa. Aiotko näyttää kohteliaita kutsuja esimerkkinä, jotta he voivat osallistua? Osallisuutta edistävät kutsut kannustavat osallistumiseen ja itseluottamukseen. Pitäisikö meidän opettaa kohteliaita kieltäytymisiä ja tyylikkäitä poistumisia? Kohteliaan kieltäytymisen opettaminen valmistaa oppijoita todellisiin tilanteisiin. Näytätkö esimerkkiä kohteliaalla onnittelulla pelin jälkeen? Ponnistelujen juhliminen vahvistaa positiivista kielenkäyttöä ja moraalia. Pitäisikö meidän laatia lyhyt osio sääntöjen mukauttamisesta? Sopeutuminen antaa oppijoille mahdollisuuden muokata pelejä taitotasolleen sopiviksi. Suositteletko lopuksi yksinkertaista venyttelyä? Suorituksen jälkeinen venyttely tukee palautumista ja joustavuutta. Pitäisikö meidän sisällyttää rauhoittavia hengitysharjoituksia jälkikäteen? Hengitysharjoitukset palauttavat rauhallisuuden ja tukevat kielenkäytön keskittymistä. Kannustaisitko pitämään päiväkirjaa kokemuksesta? Päiväkirjan pitäminen vahvistaa sanavarastoa ja henkilökohtaista pohdintaa. Voisitko ehdottaa jatkoharjoituksia kotona? Kotiharjoitukset vahvistavat tekniikkaa ja kieltä itsenäisesti. Tarjoatteko oppijoille ladattavia harjoituskortteja? Tulostettavat kortit tarjoavat käteviä hakuteoksia ja harjoituksia. Pitäisikö sinun sisällyttää lyhyt tietokilpailu sanaston testaamiseksi? Ytimekäs testi auttaa arvioimaan oppilaiden pysyvyyttä ja itseluottamusta. Annatko vastauksia ja lyhyitä selityksiä jälkeenpäin? Selitykset vastauksissa tukevat itsekorjausta ja oppimista. Pitäisikö yhteisöhaasteita käynnistää hypetyksen lisäämiseksi? Yhteisön haasteet voivat motivoida ja rakentaa tukevaa yleisöä. Aiotko varoittaa epäterveestä kilpailusta palkinnoista? Terveen kilpailun on asetettava etusijalle reiluus ja nautinto. Pitäisikö palkintojen painottaa oppimista aineellisen hyödyn sijaan? Oppimiseen perustuvat palkitsemiset ylläpitävät pitkäaikaista sitoutumista. Aiotteko esitellä menestystarinoita eri osallistujilta? Monimuotoiset tarinat inspiroivat ja normalisoivat laajaa osallistumista. Pitäisikö sinun tarkastella kiistanalaisia näkemyksiä sukupuolesta ja urheilusta kunnioittavasti? Arkaluontoiset aiheet vaativat tasapainoista esitystapaa ja asiayhteyden. Voitko tarjota resursseja inkluusiota koskevaan lisälukemiseen? Resurssiluettelot opastavat oppijoita syventämään ymmärrystään. Pitäisikö viimeisen osuuden kerrata keskeiset kieli- ja turvallisuusasiat? Ytimekäs kertaus vahvistaa tärkeimmät opit ja seuraavat askeleet. Aiotko pyytää palautetta tulevien oppituntien parantamiseksi? Palaute auttaa parantamaan asioita ja vastaamaan yhteisön tarpeisiin. Pitäisikö lopetuksen sisältää kohtelias kehotus toimia harjoittelun merkeissä? Kohtelias toimintakehotus kannustaa välittömään ja jatkuvaan sitoutumiseen.